kaikille, me ollaan Unodubu, minun nimi Jonas. Juuso. Ja tervetuloa toivepelien pariin. No ainakin yksi toivepeli, ja nimittäin Mikko Heimo on toivonut meille peliä. Vanhakunnon Mikko Heimo. Vanhakunnon Mikko Heimo, ja tämä on kuulemma hyvin outo ja laadultaan todella huono. Juuso, haluatko kunnian kertoa, mikä meillä on tämä toivepeli? Mitenhän tämä sanotaan, mutta ota. Mein Irinho, Director's Cut. Mine Irinho. Joo, mutta tää on niinku hyvä, hyvin tää alkaa, koska tässä on tää päävalikko nyt ja tää on ihan selvästi Quitter Prolla tehty tämmöset midisaunit. Tää niinku näyttää jo niinku tää alkuvalikko hyvin häiriintyneeltä. Täällä on niinku pizzaa, burgeria, chiliä, hodaria, kanaa ja kaksi hyvin outoa kaveria. Joo, on tää Quitter Pro. Koska tätä voi kaksin pelillä pelata, niin me pelataan tätä kaksin pelillä. Noni, ja... Ah, tää on espanjaksi vielä, nice. Noni, elikkä mitä no, ne... Olis... Mitä?! Tu QR solver on levar el melhor do planeta como eles. Leveram a un restaurante. Restaurante. Eli tää on niinku Dom Chelitus. Sulla oli muistaakseni Z ja X napit. Ah, niin se oli siinä, eikö me pakotaan, niinku, että... Joo. Siellä oli niinku Z... Face 1... Kastelin juhu! Mitä? Mikko Heimo, mitä ihmettä sinä olet toivonut? No, selvästikin hyvä peli, koska eikö oudot pelit kuulu meihin? No joo, todella. Mitä? Mitä? Mulla sekko tää homma tänä. Waa! Ota mua! No ku... Mitä? Mitä tapa? Mä tipahin järve. Kumpi me on? Eiku sä oot siellä alhaalla? Joo, sä oot siellä asemalla. Boi! Hei! Heppa! Noniin! Hyvä Jouso! Mitä? Onko ne jotkut pahikset? Burgeri! Pahikset pelin meidän burgerit. Mitä? Mitä? Hei, me sain joku... Yyper burger asse tämmösen. No joo, kunnon kamehame. Minnes me mennä? Me en tiedä. Tänne ihan selvästi, täällä on kato platformiin. Mutta kun vesi, vesi tappaa. Ei ookaan. Vitsi tää on huono kyllä. Miks tää liikkuu itees? Aa, mökin vettä varmaan vuorelle. Double jump. Hei, tossa on joku. Au kak! Joo, ei kyllä ihan Au! Tää pelattavuus on hirveä! Niin on kyllä se tää kamera täällä. Mikä tää on? Keksi? Pizza. Hei! Pizza. Meillä on se chiliin täällä. Se tekee jottakö. Mitä tää pattu? Aina kimppuille nää pizzat. No niin. Eli tossa on silta, mennä sinne. Jaa, minulla on leike. No se on chili tottakö. Nyt ei kyllä kameralla teitä. Ah! Miten tää ottaa tälle? Kato, ihan siis niinku jostain. Koko sivusta. Ja varo, täällä on reikiä sitten. No nee! Uii! Jees, mie on toisella puolella. Hyvä. Huoka! Uii! Oh, jes. Siis herran jumala, tää peli on... Sanooko mistä? Just. Eli meille ihan oikee testattava. Kamera kään! Eli me päästä tonne. Loading. Aa! Sorry. Ja alusta. Ei! Joo, nopeasti on mennyt päästä tonne. Me ollaan sen verran proota jo tässä, paitsi et me kuolee. Hei, tässä hattu siihen ököön! Mikä tää peli on? Nyt kyllä Mikko Heimo yllätti toivella. I did. Jouso! Sorry. Okei. Okay. Joo, joo. Okei, okay, nyt. Hyppää alas, hyppää. Noniin, koska tässä kuolee niin helposti? Some kind of surprising. Kyllä, me otamme kuolijalle poppomien Hot Sauce Fire Demon Stupid Hot 11/10. Nice. Warning, this demon burns. No joo, mitä vaan, jos ollaan, saa sen lusikkaa käydä. Siinä on lusikko sulle. Kiitos. Että se joka kuolee, niin joutuu ottamaan poppamiestä Fire Demoni. No niin, mulla on nyt kuvakulma heti tässä. No joo. Melkein jo heti ensimmäisenä. Jostain kumman syystä minun pelikuva tuossa tallennuksessa näyttää siltä, että olisi vaan loadingia. Alkaa kohta semmonen hiljaa. Otatteko vielä, että heloja ei saa ottaa?
tota. No, mitä jos ottaa vahingossa? Pitää yrittää väistää se elo. Niin, mutta kun ei sitä tiedä, jos vahingossa ottaa. Joo. Pitää yrittää pois! Uiii! Joo. Pakitettavas tänne. Joo. Totta. Minä lupaan, minä kuolin. Näin se meni. Niin, tota varmaan paljon pari tippa. Yksi. Mikä on hyvä määrä? Yksi vai kaksi tippaa? Kaksi tippaa. No, eikään se ole ihan. Ei Jeesus. Onhan mikä tuo, onko tällaisi koville aste? Haluatko se haistella? Aika ötökkähän tuossa. Aijaa! Stupid hot. Nee. Aa, Karolina Reaperista. Ai mä tiiän. Joo. Joo, tää voi olla aika... Nee. Varoittava tuotteen joutumista silmiä hengityselimiin. Nee. Mut se jää hengität suudesta. Jatketta! Järjettyä ota suosittelemme koskevan tämän di ainoastaan pitkällä kempillä tippa kerralla. Otit sit kaksi. Ne, jotka kestävät demonin polttopalkinnon. Palkitaan mahtavalla maalla, nice. Missä olisi koville aste? Tää minun on häirittää. Tää aina pitäisi ilmoittaa näissä. No, eipä löydy. Jatketaan peli! Ei jeppe! Ei vittu, minun korkkua tulessa! Meidän pitää miettiä, kun täällä oli tämmöinen. Tohon pääsee. Tohon minä kuolin viimeksi. Mut kun me mietit päästä, pitääkö me mennä tuonne aavikkopuolelle? Todennäköisesti. Ei! Että tota, siitä se pitäisi ilmeisesti jotenkin siitä mennä. Okei. Okay. Ah. Me aaaaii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 
kerkes mötkästä se. Ole, kaksi tippaa siitä vaan. Onneksi mulla on vanha maitto tuolla, jos tarvitsee. No, maistellaan. Ää, kun vaan levittämään suu. Eikö? Palla huuli. No, onhan tää tuli. Onhan tää tuli. Kyllähän tää kurkussa tuttuu. Aijaa. Puttaako hiukan? Hiki vallu. Vähän tuttu kurkussa. Huuli on tulessa. Olisikaa tää hyvä, kun me olisin näköjään voinut tänne sytti alas tästä. Sitä ei lasketa. Kato tätä mun kamerakulmaa. Joo. Aha, tää leijuu taukkuu. Noin. En kuollu, minä kuolin! Kahvi ei helpota tätä kyllä. No ei varmasti. Elämän kevät. Skol! Ai niin nää... Ah! Nää ei saa osua. Muuten menee täällä kyllä tuon asseen. Mistä on Mikko Heimo näitä pelejä on keksinyt jolle? Älä mennä johda! Nais. Ai, mä oon The Other Side. Ootanko sinnu? Mä en vaan. Mä en vaan. Vitsi! Joo, nyt riittää, se saat sen yhden lusikalla. Ei, mutta kun jos olisin pikkusen aikaisemmin saanut mätkästyä sitä tyyppiä. Nyt riittää tää peli, nyt ei pysty. No, tämähän pidi mukaisesti 2-2. Joo, hemmäinen hyi. Ai Jeesus. Siinä on 2 tippaa, eikö oikein? Kyllä, siinä on 2 tippaa. Tossa on tuo. Siis ei jeppe. No, eipä siinä. Tää oli varmaan nyt tässä, että tää oli tää joku Main in Hero! Ja mikäli en. Ja Dairits Katti ja
tiputetaan Joonas vielä tästä, niin että se saa vähän chiliä! Joonas! Joonas, chiliä. Ei jees, tää peli oli ihan hirveetä, saipata. Chili oli ihan hirveetä. Mitäs mieltä se oli itse tästä? No ei tää peli oo kyllä... Ei me tiedä paljon tää nyt maksukaan sulle, mutta... Alle euro. Joo, no se kyllä huomaa. Joo, niin huomaa. Mutta me tiedä, että ilmaiseksikin saa parempia pelejä. No se on kyllä ihan totta. Ja tää oli tosiaan tota... Mine in hero. Mikäli. Viedään toimepeli. Mikko Haivonen ja Tooma. Ollaan uudenuva. Joonas kärsii ja kiittää ja kuolee. Juus kuittaa. Me näemme seuraavan videon parissa. Hyvää yöt. Moro. Ei Jeesus. Suha tulessa. Ei ole hyvä nyt tämä.